Hei, mä oon Eeva Jussila ja mä työskentelen Intossa alkavien yrittäjien kanssa. Sparraan yrittäjiä yrittäjäksi aikovia joko henkilökohtaisesti sparraustapaamisissa tai liike-idät-lentoon valmennusryhmätapaamisissa. Asiakastapaamisissa kysyn hyviä ja haastavia kysymyksiä hyvin konkreettisesti ja pyrin saamaan asiakkaan tilanteen hyvin tarkkaa tietoa niin, että voi sitten ohjata häntä liike-idässään eteenpäin. Innostun asiakkaistani todella paljon, tykkään asiakastyöstä ja missä mielestäni olen erityisen hyvä, niin olen ehkä siinä asiakkaan kohdalla.